Tervetuloa pimeyden kuiskaukseen. Sammuta valot ja kuuntele. H.P. Lovecraft, Temppeli. Käsikirjoitus löydetty Jukatanin rannikolta. 20. elokuuta 1917 minä, Karl Heinrich, Altberg Ehrensteinin kreivi, keisarillisen Saksan laivaston yliluutnantti ja sukellusvene U-29 päällikkö, talletan tämän pullon ja kertomuksen Atlantin valtamereen kohdassa, joka on minulle tuntematon, mutta luultavasti noin 20 astetta pohjoista leveyttä ja 35 astetta läntistä pituutta, missä alukseni makaa toimintakyvyttömänä merenpohjassa. Teen tämän, koska haluan saattaa eräät epätavalliset tosiasiat julkisuuteen. Asia, jota en todennäköisesti tule selviytymään tekemään henkilökohtaisesti, sillä olosuhteet ympärilläni ovat yhtä uhkaavia kuin ne ovat poikkeuksellisia. Ne koskevat paitsi U-29 toivotonta rampautumista, myös rautaisen saksalaisen tahtoni murtumista mitä tuhoisimmalla tavalla. 21. kesäkuuta iltapäivällä, kuten ilmoitimme radiolla kieliin matkalla olleelle U-61 veneelle, torpedoimme brittiläisen rahtilaivan Victorin, joka oli matkalla New Yorkista Liverpooliin, kohdassa 45 astetta 16 minuuttia pohjoista leveyttä ja 28 astetta 34 minuuttia läntistä pituutta. Annoimme miehistön poistua veneisiin, jotta saisimme amiraliteetin arkistoja varten hyvän elokuvafilmin. Laiva upposi varsin näyttävästi, keula edellä, perän kohotessa korkealle vedenpinnan yläpuolelle, samalla kun runko syöksyi pystysuoraan meren pohjaan. Kameramme ei menettänyt hetkeäkään, ja pahoittelen, ettei niin hieno filmikela koskaan tule saavuttamaan Berliiniä. Sen jälkeen upotimme pelastusveneet tykeillämme ja sukelsimme. Kun nousimme pintaan auringonlaskun aikaan, kannella löydettiin merimiehen ruumis, kädet oudon tavalla kaiteeseen takertuneina. Miesparka oli nuori, melko tumma ja hyvin komea. Luultavasti italialainen tai kreikkalainen ja epäilemättä Victorin miehistöä. Hän oli ilmeisesti etsinyt turvaa juuri siitä aluksesta, jonka oli pakotettu tuhoamaan hänen oman laivansa, yksi uhri lisää epäoikeudenmukaisessa hyökkäyssodassa, jota englantilaiset sikasudet käyvät isänmaata vastaan. Miehemme etsivät häneltä matkamuistoja ja löysivät hänen takkinsa taskusta hyvin oudon norsunluuesineen, joka oli veistetty esittämään nuorukaisen päätä laakeriseppele ohimoilla. Upseeritoverini, luutnantti Klentse, uskoi esineen olevan hyvin vanha ja taiteellisesti arvokas, joten hän otti sen itselleen miehiltä. Miten se oli koskaan päätynyt tavallisen merimiehen haltuun, sitä emme kumpikaan pystyneet kuvittelemaan. Kun kuollut mies heitettiin yli laidan, sattui 2 tapausta, jotka aiheuttivat suurta levottomuutta miehistön keskuudessa. Miehen silmät oli suljettu, mutta kun ruumista raahattiin kaiteelle, ne rävähtivät auki, ja monet näyttivät saavan omituisen harhakuvitelman, että ne tuijottivat vakaasti ja ivallisesti Schmidtiin ja Zimmeriin, jotka kumartuivat ruumiin ylle. Pursimies Müller, iäkäs mies, jonka olisi pitänyt tietää paremmin, ellei hän olisi ollut taikauskoinen alsatialainen sika, kiihtyi tästä vaikutelmasta niin, että hän tarkkaili ruumista vedessä ja vannoi, että sen vajottua hieman se veti raajansa uintiasentoon ja kiisi etelään aaltojen alla. Klentse ja minä emme pitäneet tällaisista talonpoikaisista typeryyksistä ja nuhtelimme miehiä ankarasti, erityisesti Mülleriä. Seuraavana päivänä syntyi hyvin hankala tilanne, kun osa miehistöstä sairastui. He kärsivät selvästi pitkän matkamme aiheuttamasta hermostollisesta rasituksesta ja olivat nähneet pahoja unia. Useat vaikuttivat täysin sekavilta ja tylsistyneiltä, ja varmistuttuani siitä, etteivät he teeskennelleet heikkouttaan, vapautin heidät tehtävistään. Meri oli melko levoton, joten laskeuduimme syvyyteen, jossa aallot olivat vähemmän häiritseviä. Siellä olimme suhteellisen rauhallisissa oloissa, vaikka kohtasimmekin hieman hämmentävän etelään suuntautuvan virtauksen, jota emme löytäneet merentutkimuskartoistamme. Sairaiden miesten voihke oli selvästi ärsyttävää, mutta koska se ei näyttänyt lannistavan muuta miehistöä, emme ryhtyneet ankariin toimiin. Suunnitelmamme oli pysyä paikallamme ja siepata höyrylaiva Dacia, josta New Yorkin agentit olivat antaneet tietoja. Varhain illalla nousimme pintaan ja huomasimme meren rauhoittuneen. Pohjoisella horisontilla näkyi taistelulaivan savua, mutta etäisyytemme ja mahdollisuutemme sukeltaa pitivät meidät turvassa. Enemmän meitä huolestutti pursimies Müllerin puhe, joka muuttui yhä sekavammaksi yön lähestyessä.
Hän oli vastenmielisen lapsellisessa tilassa ja jaaritteli harhakuvitelmista, joissa kuolleita ruumiita ajelehti ohi vedenalaisten ikkunoiden. Ruumiita, jotka tuijottivat häntä intensiivisesti ja jotka hän tunnisti turvotuksesta huolimatta sellaisiksi, joita oli nähnyt kuolevan joidenkin Saksan voitokkaiden urotekojen aikana. Ja hän sanoi, että se nuori mies, jonka olimme löytäneet ja heittäneet yli laidan, oli näiden johtaja. Tämä oli hyvin kammottavaa ja epänormaalia, joten suljimme Müllerin kahleisiin ja annoimme hänelle kunnon selkäsaunan. Miehet eivät olleet mielissään hänen rangaistuksestaan, mutta kuri oli välttämätöntä. Kieltäydyimme myös merimies Zimmerin johtaman valtuuskunnan pyynnöstä, että outoveistetty norsunluupää heitettäisiin mereen. 20. kesäkuuta merimiehet Bohm ja Schmidt, jotka olivat olleet sairaina edellisenä päivänä, tulivat väkivaltaisen mielipuolisiksi. Pahoittelin, ettei upseeristoomme kuulunut lääkäriä, sillä saksalaiset henget ovat arvokkaita. Mutta heidän lakkaamaton hourailunsa kauheasta kirouksesta oli äärimmäisen haitallista kurille, joten ryhdyimme jyrkkiin toimiin. Miehistö hyväksyi tapahtuneen synkän tyytymättömästi, mutta se näytti rauhoittavan Müllerin, joka ei sen jälkeen aiheuttanut meille ongelmia. Illalla vapautimme hänet ja hän hoiti tehtävänsä äänettömästi. Seuraavan viikon aikana olimme kaikki hyvin hermostuneita odottaessamme Daciaa. Jännitystä lisäsi Müllerin ja Zimmerin katoaminen. He olivat epäilemättä tehneet itsemurhan pelkojen vuoksi, jotka olivat heitä vaivanneet, vaikka heitä ei nähty hyppäämässä yli laidan. Olin oikeastaan tyytyväinen päästessäni Mülleristä, sillä jopa hänen hiljaisuutensa oli vaikuttanut miehistöön epäedullisesti. Kaikki tuntuivat nyt taipuvaisilta vaikenemaan, ikään kuin kantaisivat sisällään salaista pelkoa. Monet olivat sairaita, mutta kukaan ei aiheuttanut häiriötä. Luutnantti Klenze kärsi jännityksestä ja ärsyyntyi pienimmistäkin asioista, kuten delfiiniparvesta, joka kerääntyi U-29 ympärille yhä suuremmassa määrin, sekä etelään suuntautuvan virtauksen voimistumisesta, vaikka sitä ei ollut kartoissamme. Lopulta kävi ilmeiseksi, että olimme ohittaneet Dacian kokonaan. Tällaiset epäonnistumiset eivät ole harvinaisia, ja olimme enemmän tyytyväisiä kuin pettyneitä, sillä paluumme Wilhelmshaveniin oli nyt ajankohtainen. 28. kesäkuuta keskipäivällä käännyimme koilliseen ja olimme pian matkalla, huolimatta muutamista varsin koomisista takertumisista epätavallisen suurten delfiinimassojen kanssa. Kello 14 tapahtunut räjähdys konehuoneessa oli täydellinen yllätys. Koneistossa ei ollut havaittu vikaa eikä miehissä huolimattomuutta, mutta ilman varoitusta alus tärisi päästä päähän valtavan iskun voimasta. Luutnantti Klenze kiirehti konehuoneeseen ja löysi polttoainesäiliön ja suurimman osan mekanismista murskautuneina ja insinöörit Raben ja Schneiderin kuolleina välittömästi. Tilanteemme oli äkkiä muuttunut todella vakavaksi, sillä vaikka kemialliset ilmanpuhdistimet olivat ehjät ja vaikka voisimme käyttää laitteita aluksen nostamiseen ja upottamiseen sekä luukkujen avaamiseen niin kauan kuin paineilmaa ja akkuja riittäisi, olimme täysin kyvyttömiä liikuttamaan tai ohjaamaan sukellusvenettä. Pelastautuminen pelastusveneillä merkitsisi antautumista vihollisille, jotka olivat kohtuuttoman katkeroituneita suurta Saksan kansaamme kohtaan, ja radiomme oli Victory-tapauksen jälkeen epäonnistunut saamaan yhteyttä yhteenkään keisarillisen laivaston U-veneeseen. Onnettomuuden hetkestä 2. heinäkuuta saakka ajelehdimme jatkuvasti etelään, lähes ilman suunnitelmaa, emmekä kohdanneet yhtäkään alusta. Delfiinit ympäröivät yhä U-29, mikä oli varsin huomionarvoista ottaen huomioon matkan, jonka olimme kulkeneet. 2. heinäkuuta aamulla näimme sota-aluksen, joka liputti amerikkalaisia värejä, ja miehet alkoivat käydä hyvin levottomiksi halussaan antautua. Lopulta luutnantti Klenzen täytyi ampua Traube-niminen merimies, joka yllytti tähän epäsaksalaiseen tekoon erityisen kiivaasti. Tämä rauhoitti miehistön hetkeksi ja sukelsimme näkymättömiin. Seuraavana iltapäivänä etelästä ilmestyi tiheä merilintujen parvi, ja valtameri alkoi aaltoilla uhkaavasti. Suljimme luukut ja odotimme tilanteen kehittymistä, kunnes ymmärsimme, että meidän oli joko sukellettava tai annettava aaltojen upottaa meidät. Ilmanpaineemme ja sähkönsaantimme olivat vähenemässä ja halusimme välttää kaiken tarpeettoman mekaanisten resurssiemme kulutuksen, mutta tässä tapauksessa ei ollut vaihtoehtoa. Emme laskeutuneet syvälle, ja kun muutaman tunnin kuluttua meri oli rauhoittunut, päätimme nousta pintaan. Täällä kuitenkin ilmeni uusi ongelma. Alus ei totellut ohjaustamme, vaikka mekaanikot tekivät kaikkensa.
Kun miehet alkoivat pelästyä tästä vedenalaisesta vankeudesta, jotkut heistä alkoivat jälleen mutista luutnantti Clensen norsun luukuvasta, mutta automaattipistoolin näky rauhoitti heidät. Pidimme poloisen joukon niin kiireisenä kuin pystyimme, vaikka tiesimme, että koneiston korjailu oli turhaa. Clense ja minä nukuimme yleensä eri aikoihin, ja juuri minun nukkuessani, noin kello 5 aamulla 4. heinäkuuta, yleinen kapina puhkesi. Jäljellä olevat 6 merimiessikaa, jotka epäilivät meidän olevan eksyksissä, olivat äkkiä raivostuneet siitä, ettemme olleet antautuneet jenkkitaistelulaivalle 2 päivää aiemmin. He olivat kiroilun ja tuhon hurmoksessa. He karjuivat kuin eläimet ja rikkoivat mittareita ja kalusteita umpimähkään, huutaen järjetöntä roskaa norsunluukuvan kirouksesta ja tummasta kuolleesta nuorukaisesta, joka tuijotti heitä ja ui pois. Luutnantti Clense vaikutti lamaantuneelta ja hyödyttömältä, kuten pehmeältä, naismaiselta Reininmaan mieheltä saattoi odottaa. Ammuin kaikki 6 miestä, sillä se oli välttämätöntä, ja varmistin, ettei yksikään jäänyt henkiin. Poistimme ruumiit kaksoisluukkujen kautta ja jäimme 2 U-29. Clense vaikutti hyvin hermostuneelta ja joi raskaasti. Päätimme pysyä hengissä niin kauan kuin mahdollista, käyttäen suurta muonavarastoamme ja kemiallista happivarastoamme, joihin noiden sikamaisien merimiesten mielipuoliset temput eivät olleet vaikuttaneet. Kompassimme, syvyysmittarimme ja muut herkät instrumentit olivat tuhoutuneet, joten tästä eteenpäin ainoa suunnistuksemme perustuisi arvailuun, kelloihimme, kalenteriin ja arvioituun ajelehtimisemme, jota yrittäisimme päätellä mistä tahansa esineistä, joita näkisimme ikkunoista tai komentotornista. Onneksi meillä oli yhä varastoakkuja, jotka riittivät pitkäksi aikaa sekä sisävalaistukseen että valonheittimeen. Suuntasimme valokeilan usein aluksen ympärille, mutta näimme vain delfiinejä, jotka uivat rinnallamme samaan ajelehtivaan suuntaan. Olin tieteellisesti kiinnostunut noista delfiineistä, sillä vaikka tavallinen Delphinus delphis on valaslaji, joka ei voi elää ilman ilmaa, tarkkailin yhtä uimareista 2 tunnin ajan näkemättä sen kertaakaan nousevan pintaan. Ajan kuluessa Clense ja minä päätelimme, että ajelehdimme yhä etelään ja samalla vajosimme yhä syvemmälle. Tarkkailimme meren eläimistöä ja kasvistoa ja luimme aiheesta paljon niistä kirjoista, jotka olin ottanut mukaani vapaahetkiä varten. En voinut olla huomaamatta toverini heikompaa tieteellistä tietämystä. Hänen mielensä ei ollut preussilainen, vaan altis mielikuvitukselle ja arvailuille, joilla ei ole arvoa. Lähestyvä kuolemamme vaikutti häneen omituisesti, ja hän rukoili usein katuen niiden miesten, naisten ja lasten puolesta, jotka olimme lähettäneet merenpohjaan, unohtaen, että kaikki, mikä palvelee Saksan valtiota, on jaloa. Ajan myötä hänestä tuli selvästi tasapainoton. Hän tuijotti tuntikausia norsunluukuvaansa ja sepitti mielikuvituksellisia tarinoita meren alle kadonneista ja unohdetuista asioista. Joskus, psykologisena kokeena, johdattelin häntä näihin harhailuihin ja kuuntelin hänen loputtomia runollisia lainauksiaan ja kertomuksiaan uponneista laivoista. Tunsin suurta sääliä häntä kohtaan, sillä en pidä siitä, että saksalainen kärsii, mutta hän ei ollut hyvä mies kuolla yhdessä. Minä itse olin ylpeä, tietäen kuinka isänmaa tulisi kunnioittamaan muistoani ja kuinka poikiani opetettaisiin kasvamaan minunlaisikseni miehiksi. 9. elokuuta näimme merenpohjan ja suuntasimme siihen valonheittimen voimakkaan säteen. Se oli laaja, kumpuileva tasanko, enimmäkseen merilevän peitossa ja täynnä pienten nilviäisten kuoria. Siellä täällä oli limaisia, oudonmuotoisia esineitä, levien peittämiä ja simpukoiden päällystämiä, ja Clense väitti niiden olevan muinaisia laivoja, jotka lepäsivät haudoissaan. Häntä hämäsi erityisesti yksi asia, kiinteästä aineesta koostuva huippu, joka kohosi merenpohjan yläpuolelle lähes 4 jalkaa. Se oli noin 2 jalkaa paksu, sen sivut olivat tasaiset ja yläpinnat sileät, ja ne kohtasivat toisensa hyvin tylpässä kulmassa. Sanoin sen olevan paljastunutta kalliota, mutta Clense väitti näkevänsä siinä kaiverruksia. Jonkin ajan kuluttua hän alkoi vapista ja kääntyi pois näkymästä kuin pelästyneenä, mutta ei osannut selittää muuta kuin että hänet valtasi meren syvyyksien suunnaton laajuus, pimeys, etäisyys, ikiaikaisuus ja salaperäisyys. Hänen mielensä oli väsynyt, mutta minä olen aina saksalainen ja huomasin heti 2 asiaa, että U-29 kesti syvänmeren paineen erinomaisesti ja että oudot delfiinit olivat yhä ympärillämme, jopa syvyydessä, jossa korkeampien eliöiden olemassaoloa pidetään useimpien luonnontieteilijöiden mukaan mahdottomana. Olin varma, että olin aiemmin yliarvioinut syvyytemme, mutta olimme silti riittävän syvällä,
jotta ilmiö oli huomionarvoinen. Etelään suuntautuva nopeutemme, jonka arvioimme merenpohjan perusteella, vastasi suunnilleen sitä, mitä olin arvioinut ylemmillä tasoilla ohittamiemme eliöiden perusteella. 12. elokuuta kello 15.15 Clence Parka menetti järkensä kokonaan. Hän oli komentotornissa käyttämässä valonheitintä, kun näin hänen ryntäävän kirjastohyttiin, jossa istuin lukemassa, ja hänen ilmeensä paljasti kaiken. Toistan tässä hänen sanansa, alleviivaten ne, joita hän korosti. Hän kutsuu, minä kuulen hänet, meidän täytyy mennä. Puhuessaan hän otti norsun luukuvansa pöydältä, pisti sen taskuunsa ja tarttui käsivarteeni yrittäen vetää minut ylös kannelle. Hetkessä ymmärsin, että hän aikoi avata luukun ja syöksyä kanssani ulos veteen, itsetuhoisen ja murhanhimoisen mielipuolisuuden oikun, johon en ollut lainkaan varautunut. Kun pidättelin ja yritin rauhoittaa häntä, hän muuttui yhä väkivaltaisemmaksi ja sanoi, tule nyt, älä odota myöhempään, on parempi katua ja saada anteeksi kuin uhmata ja tulla tuomituksi. Sitten yritin päinvastaista taktiikkaa ja sanoin hänen olevan hullu, säälittävän järjetön. Mutta hän ei välittänyt, vaan huusi, jos olen hullu, se on armo. Jumalat armahtakoot sitä, joka kova sydämisyydessään pysyy järjissään hirvittävään loppuun asti, tule ja ole hullu niin kauan kuin hän vielä kutsuu armossaan. Tämä purkaus näytti keventävän painetta hänen aivoissaan, sillä kun hän lopetti, hän muuttui paljon lempeämmäksi ja pyysi minua antamaan hänen lähteä yksin, jos en suostuisi seuraamaan. Ratkaisuni oli heti selvä. Hän oli saksalainen, mutta vain reininmaalainen ja säätyläistön ulkopuolinen, ja nyt hän oli mahdollisesti vaarallinen mielipuoli. Täyttämällä hänen itsetuhoisen pyyntönsä voisin välittömästi vapauttaa itseni henkilöstä, joka ei enää ollut toveri vaan uhka. Pyysin häntä antamaan minulle norsunluukuvan ennen lähtöään, mutta tämä pyyntö sai hänet nauramaan niin kammottavasti, etten toistanut sitä. Sitten kysyin, halusiko hän jättää jonkin muistoesineen tai hiuskiehkuran perheelleen Saksaan siltä varalta, että minut pelastettaisiin, mutta jälleen hän antoi tuon oudon naurun. Kun hän kiipesi tikkaat ylös, menin vivuille ja sopivien aikavälien jälkeen käytin koneistoa, joka lähetti hänet kuolemaansa. Kun näin, ettei hän enää ollut veneessä, suuntasin valonheittimen veteen yrittäen saada viimeisen vilkaisun häneen, sillä halusin tietää, litistäisikö vedenpaine hänet niin kuin teorian mukaan pitäisi, vai jäisikö ruumis koskemattomaksi kuten nuo erikoiset delfiinit. En kuitenkaan onnistunut löytämään entistä toveriani, sillä delfiinit olivat pakkautuneet tiheänä ja peittävänä massana komentotornin ympärille. Sinä iltana kadutti, etten ollut salaa ottanut norsunluukuvaa Clencen taskusta hänen lähtiessään, sillä sen muisto kiehtoi minua. En voinut unohtaa nuorekasta, kaunista päätä lehtiseppeleineen, vaikka en olekaan taiteellinen luonteeltani. Olin myös pahoillani, ettei minulla ollut ketään, jonka kanssa puhua. Clence, vaikkei ollutkaan älyllisesti tasollani, oli paljon parempi kuin ei ketään. En nukkunut hyvin sinä yönä ja mietin, milloin loppu tarkalleen tulisi. Pelastumismahdollisuuteni olivat varmasti hyvin vähäiset. Seuraavana päivänä nousin komentotorniin ja aloitin tavanomaiset valonheitin tutkimukset. Pohjoiseen näkymä oli samanlainen kuin se oli ollut 4 päivän ajan siitä lähtien, kun olimme nähneet pohjan, mutta huomasin U-29 ajelehtivan hitaammin. Kun käänsin valokeilan etelään, huomasin, että merenpohja edessä vietti jyrkästi alaspäin ja että tietyissä kohdissa oli omituisen säännöllisiä kivijärjestelyjä, ikään kuin ne olisi aseteltu tiettyjen kaavojen mukaan. Vene ei heti laskeutunut vastaamaan suurempaa syvyyttä, joten jouduin pian säätämään valonheittimen suuntaamaan jyrkästi alaspäin. Muutoksen äkillisyyden vuoksi yksi johto irtosi, mikä aiheutti useiden minuuttien viivästyksen korjausten vuoksi, mutta lopulta valo virtasi jälleen ja tulvi alapuolellani olevaan merilaaksoon. En ole tunteellinen ihminen, mutta hämmästykseni oli suuri nähdessäni, mitä tuo sähköinen hohde paljasti. Ja silti, parhaassa preussilaisessa kulttuurissa kasvatettuna, minun ei olisi pitänyt hämmästyä, sillä sekä geologia että perimätieto kertovat meille suurista muutoksista valtamerten ja mantereiden alueissa. Näkemäni oli laaja ja monimutkainen joukko raunioituneita rakennuksia, kaikki loisteliaita mutta luokittelemattomia arkkitehtuuriltaan ja eri säilyneisyysasteissä. Useimmat näyttivät olevan marmoria, hohtaen valkoisina valonheittimen säteissä, ja kokonaisuus muistutti suurta kaupunkia kapean laakson pohjalla, lukuisine erillisine temppeleineen ja huviloineen jyrkillä rinteillä yläpuolella.
Katot olivat sortuneet ja pylväät murtuneet, mutta jäljellä oli silti ikiaikaisen loiston tuntu, jota mikään ei voinut pyyhkiä pois. Kohdatessani viimein Atlantiksen, jonka olin aiemmin pitänyt enimmäkseen myyttinä, olin innokkain mahdollinen tutkimusmatkailija. Laakson pohjalla oli joskus virrannut joki, sillä tarkastellessani näkymää lähempää näin kivestä ja marmorista tehtyjen siltojen ja rantamuurien jäännöksiä sekä terasseja ja penkereitä, jotka olivat aikoinaan olleet vehreitä ja kauniita. Innostuksessani olin melkein yhtä typerä ja tunteellinen kuin Clense Parka, ja huomasin hyvin myöhään, että etelään suuntautuva virtaus oli viimein lakannut, antaen U-29 laskeutua hitaasti uponneen kaupungin ylle kuin lentokone maan pinnalla olevaan kaupunkiin. Olin hidas myös tajuamaan, että epätavallisten delfiinien parvi oli kadonnut. Noin 2 tunnin kuluttua vene lepäsi päällystetyllä aukiolla lähellä Laakson kiviseinämää. Toisella puolella saatoin nähdä koko kaupungin, joka vietti aukiolta alas vanhalle jokirannalle. Toisella puolella, hämmästyttävän lähellä, edessäni kohosi suuren rakennuksen rikkaasti koristeltu ja täydellisesti säilynyt julkisivu, ilmeisesti temppeli, joka oli louhittu suoraan kiinteästä kallioseinämästä. Tämän valtavan rakennelman alkuperäisestä työstä voin esittää vain arvauksia. Julkisivu, suunnattoman suuri, näytti peittävän yhtenäisen ontelon, sillä ikkunoita oli paljon ja ne olivat laajasti hajallaan. Keskellä ammotti suuri avoin ovi, jonne johti vaikuttava porrassarja, ja sitä ympäröivät hienostuneet kaiverrukset kuin bakkanaalien hahmoja kohokuvina. Kaikkein silmiinpistävimpiä olivat suuret pylväät ja friisi, molemmat koristeltu sanoin kuvaamattoman kauniilla veistoksilla. Selvästi idealisoituja paimentolaiskohtauksia ja pappien ja papittarien kulkueita, jotka kantoivat outoja seremoniallisia esineitä säteilevän Jumalan kunniaksi. Taide oli ilmiömäisen täydellistä, suurelta osin hellenististä ajatukseltaan, mutta silti omituisen yksilöllistä. Se loi vaikutelman hirvittävästä ikiaikaisuudesta, ikään kuin se olisi kreikkalaisen taiteen kaukaisin esi-isä eikä sen välitön edeltäjä. En myöskään epäillyt, etteikö jokainen yksityiskohta tästä massiivisesta luomuksesta olisi veistetty planeettamme koskemattomasta kalliorinteestä. Se oli selvästi osa Laakson seinämää, vaikka en voinut kuvitella, miten valtava sisätila oli koskaan kaivettu. Ehkä luola tai luolien sarja oli toiminut ytimenä. Ei ikä eikä upotus ollut syövyttänyt tämän kauhistuttavan pyhäkön alkuperäistä loistoa, sillä pyhäkkö sen täytyi olla, ja tänä päivänä, tuhansien vuosien jälkeen, se lepää tahrattomana ja loukkaamattomana valtameren rotkon loputtomassa yössä ja hiljaisuudessa. En osaa arvioida, kuinka monta tuntia vietin katsellen uponnutta kaupunkia rakennuksineen, kaarineen, patsaineen ja siltoineen, ja tuota kolossaalista temppeliä kauneuksineen ja salaisuuksineen. Vaikka tiesin kuoleman olevan lähellä, uteliaisuuteni oli polttava, ja suuntasin valonheittimen säteen innokkaasti etsien. Valokeila paljasti minulle monia yksityiskohtia, mutta ei suostunut näyttämään mitään kallioon hakatun temppelin ammottavan oven sisältä, ja jonkin ajan kuluttua sammutin virran, tietoisena tarpeesta säästää voimaa. Säde oli nyt selvästi himmeämpi kuin ajelehtimisen viikkoina, ja ikään kuin valon tuleva puute olisi terävöittänyt haluani, janoni tutkia vedenalaisia salaisuuksia kasvoi. Minä, saksalainen, olisin ensimmäinen, joka astuisi noille aikojen unohtamille teille. Otin esiin ja tarkastelin metallista syvänmeren sukelluspukua ja kokeilin kannettavaa valoa ja ilmanpuhdistinta. Vaikka minulla olisi vaikeuksia hallita kaksoisluukkuja yksin, uskoin voivani voittaa kaikki esteet tieteellisellä taidollani ja todella kävellä kuolleessa kaupungissa omin jaloin. 16. elokuuta onnistuin poistumaan U-29 ja vaivalloisesti kuljin raunioituneita ja mudan tukkimia katuja pitkin muinaiselle joelle. En löytänyt luurankoja tai muita ihmisjäänteitä, mutta sain runsaasti arkeologista tietoa veistoksista ja kolikoista. Niistä en voi nyt puhua, paitsi ilmaistakseni kunnioitukseni kulttuurille, joka oli täydessä loistossaan silloin, kun luola-ihmiset vaelsivat Euroopassa ja Niili virtasi vartioimatta mereen. Toiset, joita tämä käsikirjoitus ehkä joskus ohjaa, saavat paljastaa ne salaisuudet, joista voin vain vihjata. Palasin veneeseen, kun sähköakkuni heikkenivät, päättäen tutkia Kalliotemppelin seuraavana päivänä. 17. päivänä, kun haluni tutkia temppelin salaisuutta kasvoi entistä pakottavammaksi, kohtasi minua suuri pettymys. Sillä huomasin, että kannettavan valon täyttämiseen tarvittavat aineet olivat tuhoutuneet heinäkuun kapinassa noiden sikojen käsissä.
Raivoni oli rajaton, mutta saksalainen järkeni esti minua lähtemästä valmistautumatta täysin pimeään sisätilaan, joka saattoi olla jonkin kuvaamattoman merihirviön pesä tai sokkeloinen käytäväverkosto, josta en koskaan löytäisi ulos. Ainoa, mitä saatoin tehdä, oli kytkeä U-29 hiipuvan valonheittimen päälle ja sen avulla kävellä temppelin portaat ylös ja tutkia ulkopuolisia kaiverruksia. Valokeila osui oviaukkoon yläviistosta ja kurkistin sisään nähdäkseni, voisinko erottaa mitään, mutta turhaan. En nähnyt edes kattoa, ja vaikka otin pari askelta sisään testattuani lattiaa sauvalla, en uskaltanut mennä pidemmälle. Lisäksi koin ensimmäistä kertaa elämässäni pelkoa. Aloin ymmärtää, mistä jotkut Glensen mielialoista olivat syntyneet, sillä mitä enemmän temppeli minua veti puoleensa, sitä enemmän pelkäsin sen vetisiä syvyyksiä sokealla ja kasvavalla kauhulla. Palattuani sukellusveneeseen sammutin valot ja istuin pimeässä ajatellen. Sähköä oli nyt säästettävä hätätilanteisiin. Lauantain 18. päivän vietin täydellisessä pimeydessä, piinattuna ajatuksista ja muistoista, jotka uhkasivat murtaa saksalaisen tahtoni. Glense oli tullut hulluksi ja menehtynyt ennen kuin oli saavuttanut tämän epäterveellisen kaukaisen menneisyyden synkän jäännöksen ja oli kehottanut minua lähtemään mukaansa. Oliko kohtalo todella säästänyt järkeni vain vetääkseen minut vastustamattomasti kohti loppua, joka olisi kauheampi ja käsittämättömämpi kuin yksikään ihmisen uneksima? Selvästi hermoni olivat äärimmilleen rasitetut, ja minun täytyi karistaa nämä heikompien miesten vaikutelmat. En saanut unta lauantai-yönä ja sytytin valot tulevasta piittaamatta. Oli ärsyttävää, ettei sähkö kestäisi yhtä kauan kuin ilma ja muonat. Palasin ajatuksiini armokuolemasta ja tarkastelin automaattipistooliani. Aamun koitteessa olin ilmeisesti nukahtanut valot päällä, sillä heräsin eilen iltapäivällä pimeyteen ja huomasin akkujen kuolleen. Raapaisin useita tulitikkuja peräkkäin ja kadutin epätoivoisesti sitä harkitsemattomuutta, jonka vuoksi olimme kauan sitten käyttäneet loppuun ne harvat kynttilät, jotka meillä oli. Kun viimeinen tulitikku, jonka uskalsin tuhlata, hiipui, istuin hyvin hiljaa ilman valoa. Miettiessäni väistämätöntä loppua mieleni kulki läpi aiempien tapahtumien ja synnytti siihen asti uinuneen vaikutelman, joka olisi saanut heikomman ja taikauskoisemman miehen värisemään. Kallioon hakatun temppelin veistoksissa esiintyvän säteilevän Jumalan pää oli sama kuin se norsun luusta veistetty kappale, jonka kuollut merimies oli tuonut merestä ja jonka Glense Parka oli kantanut takaisin mereen. Olin hieman hämmentynyt tästä yhteensattumasta, mutta en kauhistunut. Vain heikkotasoinen ajattelija kiirehtii selittämään yksittäisen ja monimutkaisen ilmiön alkukantaisella yliluonnollisuuden oikotiellä. Yhteensattuma oli outo, mutta olin liian järkevä yhdistääkseni toisiinsa asioita, joilla ei ole loogista yhteyttä, tai liittääkseni epämääräisellä tavalla toisiinsa ne onnettomat tapahtumat, jotka olivat johtaneet Victorin tapauksesta nykyiseen ahdinkooni. Tunsin tarvitsevani lisää lepoa, joten otin rauhoittavan lääkkeen ja sain vielä hieman unta. Hermostunut tilani heijastui unissani, sillä tuntui kuin olisin kuullut hukkuvien ihmisten huutoja ja nähnyt kuolleita kasvoja painautumassa veneen ikkunoita vasten. Ja kuolleiden kasvojen joukossa oli elävä, ivallinen nuorukaisen kasvot, sen, jolla oli norsun luukuva. Minun täytyy olla varovainen kuvatessani tämänpäiväistä heräämistäni, sillä olen järkkynyt ja paljon harhaa sekoittuu väistämättä todellisuuteen. Psykologisesti tapaukseni on hyvin mielenkiintoinen ja pahoittelen, ettei pätevä saksalainen auktoriteetti voi tarkkailla sitä tieteellisesti. Aukaistessani silmäni ensimmäinen tuntemukseni oli ylivoimainen halu mennä kalliotemppeliin. Halu, joka kasvoi joka hetki, mutta jota automaattisesti vastustin jonkinlaisen pelon vuoksi, joka veti vastakkaiseen suuntaan. Seuraavaksi minulle tuli vaikutelma valosta kuolleiden akkujen pimeydessä ja tuntui kuin olisin nähnyt jonkinlaista fosforinhohtoista kajastusta vedessä temppeliin päin avautuvan ikkunan läpi. Tämä herätti uteliaisuuteni, sillä en tuntenut mitään syvänmeren eliötä, joka kykenisi tuottamaan sellaista valoa. Mutta ennen kuin ehdin tutkia asiaa, tuli kolmas vaikutelma, joka irrationaalisuutensa vuoksi sai minut epäilemään aistieni objektiivisuutta. Se oli kuuloharha, rytmisen, melodisen äänen tunne kuin jonkin villin, mutta kauniin laulun tai kuorohymnin, joka olisi tullut ulkopuolelta U-29 täysin äänieristetyn rungon läpi. Vakuuttuneena psykologisesta ja hermostollisesta poikkeavuudestani sytytin muutaman tulitikun ja join vahvan annoksen natriumbromidiliuosta, joka rauhoitti minua sen verran, että äänien harha hälveni. Mutta fosforinhohto jäi,
ja minun oli vaikea tukahduttaa lapsellinen halu mennä ikkunalle ja etsiä sen lähdettä. Se oli hirvittävän todentuntuista, ja pian kykenin sen avulla erottamaan ympärilläni olevia tuttuja esineitä sekä tyhjän natriumbromidilasin, jota en ollut aiemmin nähnyt siinä paikassa. Tämä sai minut miettimään ja kävelin huoneen poikki koskettamaan lasia. Se oli todellakin siinä, missä olin luullut sen olevan. Nyt tiesin, että valo oli joko todellinen tai osa niin kiinteää ja johdonmukaista harhaa, ettei minulla ollut toivoa karkottaa sitä. Niinpä luovutin vastustuksen ja nousin komentotorniin etsimään valon lähdettä. Ehkä se oli toinen U-vene, joka voisi pelastaa minut. On parasta, ettei lukija pidä mitään seuraavasta objektiivisena totuutena, sillä koska tapahtumat ylittävät luonnonlait, ne ovat väistämättä ylikuormitetun mieleni subjektiivisia ja epärealistisia luomuksia. Kun saavutin komentotornin, huomasin meren olevan paljon vähemmän valoisa kuin olin odottanut. Missään ei näkynyt eläin- tai kasvikunnan fosforin hohtoa, ja kaupunki, joka vietti alas joelle, oli täysin näkymätön pimeydessä. Se, mitä näin, ei ollut näyttävää, groteskia tai pelottavaa, mutta se riisti minulta viimeisenkin rippeen luottamuksesta omaan tietoisuuteeni. Sillä kallioon hakatun vedenalaisen temppelin ovi ja ikkunat hohtivat kirkkaasti lepattavaa valoa kuin valtavan alttaritulen loimua syvällä sisällä. Myöhemmät tapahtumat ovat kaoottisia. Tuijottaessani tuota oudon valaistua ovea ja ikkunoita jouduin mitä hurjimpien näkyjen valtaan, näkyjen niin hurjien, etten voi edes kuvailla niitä. Kuvittelin erottavani temppelissä esineitä, sekä liikkumattomia että liikkuvia, ja tuntui kuin olisin jälleen kuullut sen epätodellisen laulun, joka oli leijunut luokseni herätessäni. Ja kaiken yläpuolella nousivat ajatukset ja pelot, jotka keskittyivät siihen merestä tulleeseen nuorukaiseen ja norsun luukuvioon, jonka kaiverrus toistui temppelin friisissä ja pylväissä. Ajattelin Klenseparkaa ja mietin, missä hänen ruumiinsa nyt lepäsi sen kuvan kanssa, jonka hän oli kantanut takaisin mereen. Hän oli varoittanut minua jostakin, enkä ollut kuunnellut, mutta hän oli pehmeäpäinen Reinin maalainen, joka menetti järkensä vaikeuksista, joita preussilainen kantaisi vaivatta. Loppu on hyvin yksinkertainen. Impulssini vierailla temppelissä ja astua sisään on nyt muuttunut selittämättömäksi ja ehdottomaksi käskyksi, jota ei lopulta voi vastustaa. Oma saksalainen tahtoni ei enää hallitse tekojani, ja tahdonvoimaa on tästä eteenpäin mahdollista käyttää vain vähäisiin asioihin. Juuri tällainen hulluus ajoi Klensen kuolemaan paljain päin ja suojaamattomana valtamereen. Mutta minä olen preussilainen ja järkevä mies, ja käytän viimeiseen asti sitä vähää tahtoa, mikä minulla on. Kun ensimmäisen kerran ymmärsin, että minun oli mentävä, valmistin sukelluspukuni, kypäräni ja ilmanpuhdistimeni välitöntä pukemista varten ja aloin heti kirjoittaa tätä kiireistä kertomusta siinä toivossa, että se joskus tavoittaisi maailman. Suljen käsikirjoituksen pulloon ja annan sen meren vietäväksi, kun lähden U-29 ikuisiksi ajoiksi. Minua ei pelota, ei edes Klensen hourailevat ennustukset. Se, mitä olen nähnyt, ei voi olla totta, ja tiedän, että tämä oma hulluuteni johtaa korkeintaan tukehtumiseen, kun ilma loppuu. Temppelin valo on silkkaa harhaa, ja minä kuolen tyynesti, kuin saksalainen, mustissa ja unohdetuissa syvyyksissä. Tämä demoninen nauru, jonka kuulen kirjoittaessani, tulee vain omista heikkenevistä aivoistani. Niinpä puen huolellisesti sukelluspuvun ja kävelen rohkeasti portaat ylös tuohon alkukantaiseen pyhäkköön, tuohon hiljaiseen salaisuuteen, jonka vesi ja vuosituhannet ovat kätkeneet. Kiitos videon katsomisesta. Jos tykkäsit videosta, paina peukkua ja laita kanava tilaukseen. Seuraavaan kertaan.